Hyvät juhannushuomenet kaikille sinne ja tiedän minä tämmöstä possua saumailen pikkuhiljaa, kun ei hyvin kauan kärsi istua, kun on tuo selkä kippeä. Käveleminen ja seisominen on kaikista pahinta, mutta jospa se tästä. Pikkuhiljaa saumailla ja käydä välillä pitkällä. Hyvät oli muuten nuo juhannusilmat, että en muista milloinkaan ei olisi tarvinnut toppatakki vielä olla juhannuksena. Nyt ei tarvinnut. Mutta mäkääräisiä siellä metän keskellä on aika paljon ollut, mutta niistäkin vaan selvitte ja niihin nippiin on tottu. Hyvät kesän jatkot kaikille ja pallaillaanpa tuossa. Moi moi!